otetaan siveltimellä väriä kiposta. Ja tässä välissä mulla on kumihanskat kädessä. Ja kumihanskat vaihdetaan noin 20 minuutin välein, ettei väriainetta pääse käsiin. Ja värin levittäminen aloitetaan tyvestä. Elikkä mä oon nyt tehnyt tähän ristipääjakauksen. Ja nämä hiukset on kosteat ja mä aloitan täältä levittämään. Näin. Nostan, levitän, nostan ja levitän. Hitaasti kohti hiuksen latvaa. Ja sama toiselle puolelle. Ja lopuksi kumihanska kädessä mä käyn vielä tän hiusosion näin läpi, että sitä väriä varmasti menee joka kohtaan tasaisesti. Sen jälkeen avataan täältä näin. Nostetaan seuraava osio. Ohuita, noin sentin paksuisia osioita, alle sentin. Elikkä näin. Ja varotaan, ettei sitä väriainetta joudu asiakkaan iholle. Ja levitetään se väri pituuksiin huolellisesti ja käydään näin kumihanskalla läpi. Ja näin me edetään osio osiolta ylöspäin ihan tänne saakka. Kun väri on levitetty tähän osioon, niin sitten aloitetaan täältä sivulta. Elikkä avataan. Näin. Nostetaan. Pyöräytetään hiukset nätisti sykeröllä, mutta ei kuitenkaan kovin tiukkaan. Ja katsotaan, ettei hiuksia ole täällä asiakkaan linjassa. Ja sitten sama homma. Lähdetään tuolta tyvestä levittää väriä pikkuhiljaa hiusta. Näin. Ja sitten näin. Ja lopuksi kumihanskalla kokeillaan vielä ja puristellaan hiusta ja varmistetaan, että väriä on kohdassa. Sitten seuraava osio. Eli näin. Nostetaan, lasketaan se hiusosio sieltä. Laitetaan ne hiukset, joita ei vielä värikäsitellä, ylös klipsillä näin. Ja jatketaan taas värin levittämistä. Ja näin käydään alhaalta ylöspäin, sivut myöskin alhaalta ylöspäin. Ja kun tämä puoli on käyty, siirrytään toiseen puoleen. Ja värin vaikutusaika on väristä riippuen. Ja näin niin noin 30 minuuttia. Eli vaikutusaika täytyy huomioida jo siinä, kun sä alat levittämään sitä hiusväriä. Kiitos!